Abraham on uskon esikuva. Jumala kutsui Abrahamia ystäväkseen, mikä on suuri kunnia hänelle. Abraham noudatti Jumalan käskyjä, joten Jumala ystävystyi Abrahamin kanssa. Abrahamia pidetään raamatullisen uskon esikuvana. Hänen esimerkkinsä opettaa, ettei uskossa ole kyse ainoastaan siitä, että pitää Jumalan olemassaoloa totena ja ylistää häntä seurakunnan kokouksissa, vaan myös siitä, että noudattaa Jumalan tahtoa, kuten se on kirjoitettu Raamattuun. Jos uskovalta puuttuu teot, niin hänellä ei ole Jumalan hyväksymää uskoa. Jaakobin kirje, luku 2, jakeet 20-24. Mutta etkö sinä, tyhjänpäiväinen ihminen, tahdo tietää, että ilman tekoja usko on hyödytön? Eikö meidän isämme Abraham osoittautunut vanhuskaaksi tekojensa perusteella, kun hän vei poikansa Iisakin uhrialttarille? Huomaat, että usko vaikutti yhdessä hänen tekojensa kanssa. Teoissa usko tuli todeksi. Ja niin täyttyi Raamatun sana. Abraham uskoi Jumalan lupaukseen ja Jumala katsoi hänet vanhurskaaksi. Ja hän sai nimen Jumalan ystävä. Näet siis, että ihminen osoittautuu vanhurskaaksi tekojen, ei yksistään uskon perusteella. Lainaus päättyy. Fariseukset ja kirjanoppineet kutsuivat Jumalan poikaa syntisten ystäväksi, mutta Raamattu ei opeta, että Yeshua HaMashiach, Jeesus Kristus, olisi syntisten ystävä. Tämä väärinkäsitys johtuu siitä, että Yeshua söi syntisten kanssa, mikä Lähi-idän kulttuureissa on ystävyyden merkki. Israelin kansan johtajat eivät hyväksyneet sitä, vaan paheksuivat Yeshuaa kutsumalla häntä ivallisesti syntisten ystäväksi. Luukkaan evankeliumi, luku 15, jakeet 1-2. Publikaanit ja muut syntiset tulivat Jeesuksen luo kuullakseen häntä. Fariseukset ja lainopettajat sanoivat paheksuen, tuo mies hyväksyy syntiset seuraansa ja syö heidän kanssaan. Matteuksen evankeliumi, luku 11 ja 19. Ihmisen poika tuli, hän syö ja juo, ja ihmiset sanovat, mikä syömäri ja juomari, publikaanien ja muiden syntisten ystävä. Mutta viisauden teoista viisaus tunnetaan. Lainaus päättyy. Yeshua meni syntisten luokse kehottamaan heitä tekemään parannuksen synneistään. Jumala rakastaa lapsia ja kehottaa heitä lopettamaan synnin tekemisen. Jumala tarjoaa syntien sovitusta kaikille niille, jotka uskossa Yeshua HaMashiachaan tekevät parannuksen synneistään. Jumalan poika on antanut Golgatan ristillä syntien sovitusuhrin niiden hyväksi, jotka ovat hänelle kuuliaisia Abrahamin esimerkin tavoin. Jumalan pojan ystäviä ovat ne, jotka noudattavat hänen käskyjään. Johanneksen evankeliumi, luku 15, jae 10. Jos noudatatte käskyjäni, te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen noudattanut isäni käskyjä ja pysyn hänen rakkaudessaan. Jakeet 13-15. Suurempaa rakkautta ei kukaan voi osoittaa, kuin että antaa henkensä ystäviensä puolesta. Te olette ystäviäni, kun teette sen, minkä käsken teidän tehdä. En sano teitä enää palvelijoiksi, sillä palvelija ei tunne isäntänsä aikeita. Minä sanon teitä ystävikseni, olenhan saattanut teidän tietoonne kaiken, minkä olen isältäni kuullut. Hebrealaiskirje, luku 5, jakeet 7-9. Ihmiselämänsä päivinä Jeesus ääneen itkien rukoili ja huusi avukseen häntä, jolla oli valta pelastaa hänet kuolemasta, ja hänen uhrirukouksensa kuultiin, koska hän taipui Jumalan tahtoon. Vaikka hän oli poika, hän joutui kärsimyksistä oppimaan, mitä on kuuliaisuus. Kun hän oli saavuttanut täydellisyyden, hänestä tuli iankaikkisen pelastuksen tuoja, kaikkien niiden pelastaja, jotka ovat hänelle kuuliaisia. Psalmi 119, jae 63.
Olen kaikkien niiden ystävä, jotka pelkäävät sinua ja noudattavat sinun säädöksiäsi. Lainaus päättyy. Kun Jumala kutsui Abrahamia, hän eli mukavasti Uurin kaupungissa Babyloniassa. Talot olivat mukavia ja kaupungin palvelut tarjolla. Jumala käski Abrahamia lähtemään perheensä kanssa pois kaupungin mukavuuksista vaeltamaan kohti sellaista maata, jossa Abrahamin suku kasvaisi suureksi kansaksi. Tämä tarkoitti luopumista maallisista mukavuuksista ja elämistä teltoissa. Abraham uskoi Jumalaa ja lähti vaeltamaan hänelle tuntematonta maata kohti, minkä Jumala katsoi Abrahamille vanhuskaudeksi. Hebrealaiskirje, luku 11, jakeet 8-12. Usko sai Abrahamin tottelemaan Jumalan kutsua ja lähtemään kohti seutuja, jotka Jumala oli luvannut hänelle perintömaaksi. Hän lähti matkaan, vaikka ei tiennyt, minne oli menossa. Koska hän uskoi, hän asettui muukalaisena luvattuun maahan ja asui siellä teltoissa, ja niin asuivat myös Iisak ja Jaakob, jotka perivät saman lupauksen. Abraham odotti sitä kaupunkia, joka on rakennettu vankalle perustalle ja jonka Jumala itse on suunnitellut ja tehnyt. Koska Abraham ja Saara uskoivat, he kykenivät saamaan jälkeläisen, vaikka Saara oli hedelmätön ja heidän aikansa jo oli ohi. Abraham piti lupauksen antajaa luotettavana ja siksi hän, yksi ainoa, mieskuntonsa ja menettänyt, sai jälkeläisiä yhtä suuren määrän kuin on taivaalla tähtiä, yhtä luvuttoman joukon kuin on meren rannalla hiekan jyväsiä. Lainaus päättyy. Jokainen ihminen saa pelastuksen lahjana Jumalalta. On Jumalan armoa, että hän kasvattaa ihmiselle vahvan uskon. Usko syntyy siitä, että kuuliaisesti noudattaa Jumalan sanaa, vaikka se olisi joskus vaikeaakin. Abrahaminkin uskoa koeteltiin monien haasteiden kautta. Abraham joutui nälänhädän vuoksi jättämään Israelin maan vähäksi aikaa ja menemään Egyptiin. Hän pelkäsi faaraota, mutta Jumala pelasti Abrahamin Egyptistä samanlaisilla vitsauksilla ja antamalla lopuksi hänelle rikkauksiakin, miten myöhemmin Israelin kansa pääsi pois Egyptistä. Roomalaiskirje, luku 10, jae 17. Usko syntyy kuulemisesta, mutta kuulemisen synnyttää Kristuksen sana. Efesolaiskirje, luku 2, jae 8. Armosta Jumala on teidät pelastanut, antamalla teille uskon. Pelastus ei ole lähtöisin teistä, vaan se on Jumalan lahja. Lainaus päättyy. Abraham uskoi Jumalaan ja hylkäsi kaupungin maalliset mukavuudet. Abrahamille oli luvattu suuri määrä jälkeläisiä, mutta hänen vaimonsa menetti hedelmällisyytensä. Jumala palautti Abrahamin vaimolle Saaralle nuoruuden hedelmällisyyden pyhän henkensä voimalla, ja he saivat Iisak-pojan, joka oli lupauksen lapsi. Lopulta Jumala koetteli Abrahamin kasvanutta uskoa pyytämällä häntä uhraamaan poikansa, mihin Abraham suostui, koska hän uskoi Jumalan pystyvän herättämään Iisakin kuolleista. Jumala kuitenkin esti uhraamisen viime tingassa, koska kyseessä oli Abrahamin uskon koetteleminen. Abrahamin usko tuli todeksi tekojen kautta. Jaakobin kirje, luku 2, jakeet 14-20. Veljet, mitä hyötyä siitä on, jos joku sanoo uskovansa, mutta häneltä puuttuvat teot? Ei kai usko silloin voi pelastaa häntä. Jos veljenne tai sisarenne ovat vailla vaatteita ja jokapäiväistä ravintoa, niin turha teidän on sanoa, menkää rauhassa, pitäkää itsenne lämpimänä ja syökää hyvin, jos ette anna heille, mitä he eläkseen tarvitsevat. Näin on uskonkin laita. Yksinään ilman tekoja se on kuollut. Ehkä joku nyt sanoo, sinulla on usko, minulla teot. Näytä sinä minulle uskosi ilman tekoja, minä kyllä näytän sinulle uskon teoillani. Sinä uskot, että Jumala on yksi ainoa. Oikein teet, pahat hengetkin uskovat sen ja vapisevat.
Mutta etkö sinä tyhjänpäiväinen ihminen tahdot tietää, että ilman tekoja usko on hyödytön? Toinen kirja tessalonikalaisille, luku 1 ja 11. Sen tähden me rukoilemme aina teidän puolestanne, että Jumalamme pitäisi teitä saamanne kutsun arvoisina ja että hän voimallaan vahvistaisi teidän haluanne hyvään ja saattaisi päätökseen ne teot, jotka todistavat uskostanne. Lainaus päättyy. Uuden liiton aikana pelastus perustuu siihen, että uskoo Jumalan poikaan Yeshua HaMashiachiin. Jos ei noudata hänen käskyjään, niin usko ei kelpaa Jumalalle. Vanhan liiton aikana pelastus perustui saman periaatteen mukaisesti uskoon. Abraham uskoi Jumalaan, minkä hän osoitti noudattamalla Jumalan käskyjä ja lakeja, joten Jumala katsoi Abrahamin vanhuskaaksi. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 26, jakeet 4-5. Minä annan sinulle jälkeläisiä niin paljon, että he ovat kuin taivaan tähdet, ja annan heille koko tämän maan. Sinun jälkeläistäsi saama siunaus tulee siunaukseksi kaikille maailman kansoille, koska Abraham oli minun äänelleni kuulijainen ja noudatti sitä, mihin minä hänet velvoitin. Hän piti minun käskyni, määräykseni ja lakini. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 15, jae 6. Abraham uskoi Herran lupaukseen ja Herra katsoi hänet vanhuskaaksi. Matteuksen evankeliumi, luku 7, jae 21. Ei jokainen, joka sanoo minulle, Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan. Sinne pääsee se, joka tekee taivaallisen isäni tahdon. Lainaus päättyy. Abrahamista tuli Israelin kansan kantaisä. Jumala antoi itselleen nimen Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, mikä antaa suurta kunniaa Abrahamille. Raamattu kutsuu Abrahamia myös Jumalan ruhtinaaksi. Toinen Mooseksen kirja, luku 3 tai 15. Jumala sanoi vielä Moosekselle, sinun tulee sanoa israelilaisille, Jahve, Herra, teidän isienne Jumala, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, on lähettänyt minut teidän luoksenne. Se on oleva minun nimeni ikuisesti ja sillä nimellä minua kutsuttakoon sukupolvesta sukupolveen. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 23, jakeet 5-6. Heettiläiset vastasivat Abrahamille, Herra, sinä Jumalan ruhtinas meidän keskuudessamme. Lainaus päättyy. Luemme nyt ensimmäisen Mooseksen kirjan luvun 12 Raamattu kansalle -käännöksestä. Herra sanoi Abrahamille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinua ja teen nimesi suureksi, ja sinä tulet olemaan siunauksena. Minä siunaan ne, jotka siunaavat sinua ja kiroan sen, joka kiroaa sinua, ja sinussa tulevat siunatuiksi kaikki maailman sukukunnat. Abram lähti, niin kuin Herra oli hänelle puhunut, ja Loot meni hänen kanssaan. Abram oli Haaranista lähtiessään 75 vuoden ikäinen. Abram otti mukaan vaimonsa Saarain, veljenpoikansa Lootin ja kaiken omaisuuden, jonka he olivat koonneet, sekä palvelijat, jotka he olivat hankkineet Haaranissa. He lähtivät kulkemaan kohti Kanaanin maata ja saapuivat sinne. Abram kulki maan halki Sikemin seuduille Mooren tammelle asti. Siihen aikaan maassa asuivat kanaanilaiset. Siellä Herra ilmestyi Abramille ja sanoi, sinun jälkeläisillesi minä annan tämän maan. Niin Abram rakensi sinne alttarin Herralle, joka oli ilmestynyt hänelle. Sieltä hän siirtyi vuoristoon, joka on Beetelistä itään, ja pystytti telttansa niin, että Beetel oli länsipuolella ja Ai itäpuolella. Hän rakensi sinne alttarin Herralle ja huusi avuksi Herran nimeä. Abram lähti sieltä ja kulki yhä edemmäs Negeviin päin. Maahan tuli nälänhätä ja Abram meni Egyptiin asuakseen siellä jonkin aikaa, sillä nälänhätä maassa oli kova.
Tultuaan lähelle Egyptiä, hän sanoi vaimolleen Saaraille, kuulehan, minä tiedän, että sinä olet kaunis nainen. Kun egyptiläiset näkevät sinut, he sanovat, tämä on hänen vaimonsa. He tappavat minut, mutta antavat sinun elää. Sano siis, että olet minun sisareni, jotta minun kävisi hyvin sinun takiasi ja minä jäisin henkiin sinun ansiostasi. Kun Abram tuli Egyptiin, egyptiläiset näkivät, että Abramin vaimo oli hyvin kaunis. Faaraan ruhtinaat näkivät Abramin vaimon ja ylistivät häntä Faaraalle, ja niin hänet otettiin Faaraan hoviin. Myös Abramia kohdeltiin hyvin Saarain vuoksi. Hän sai lampaita ja vuohia, nautoja ja aaseja, palvelijoita ja palvelijattaria, aasin tammoja ja kameleita. Mutta Herra löi Faaraota ja hänen hoviaan kovilla vitsauksilla Abramin vaimon Saarain tähden. Silloin Faarao kutsui Abramin luokseen ja sanoi, mitä oletkaan minulle tehnyt? Miksi et sanonut minulle, että hän on sinun vaimosi? Miksi sanoit, hän on sisareni niin, että saatoin ottaa hänet vaimokseni? Tässä on vaimosi, ota hänet ja mene. Sitten Faarao antoi miehilleen Abramista käskyn, ja nämä saattoivat pois maasta hänet ja hänen vaimonsa ja kaiken, mitä hänellä oli.